Pikkuruinen Välimeren saarivaltio Malta on houkutellut viime vuosina yhä enemmän suomalaisia asukkaikseen. Maltalla mainostetaan olevan 300 aurinkoista päivää vuodessa ja lisäksi tarjolla on yllin kyllin töitä suomalaisille, varsinkin pelialalla. Yksi pelialalle päätyneistä Maltan suomalaisista on Oskari Keskitalo. No, olin ollut Suomessa työttömänä vähän pidemmän aikaa ja ei duunia hirveästi löytynyt, niin ajattelin katsella ulkomaalta päin ja sitten kuulin, että Maltalta voi löytää töitä melko helposti ja sen jälkeen sitten otin yhteyttä tuommoiseen työnvälitysrekrytointiyritykseen ja kesti noin 2 viikkoa prosessi rekrytoinnissa, niin päädyin siinä ajassa jo sitten tänne. Muutto kävi nopeasti. Miten olet kotiutunut Maltalle? No oikeastaan ihan hyvin on silleen kotiutunut tänne, mutta sitten tiettyjä asioita, mitkä ei ihan niin helposti hoidu täällä, että esimerkiksi pankkitilin avaamisessa voi olla vähän vaikeuksia, että siinä saattaa kestää vähän ja sitten jotkut viralliset niin kuin, valtion kautta hoidettavat paperiasiat tai jotkut ei hoidu niin helposti, mutta niitä lukuun ottamatta, niin kyllä tänne mun mielestä kotiutuu aika helposti, että tää on kuitenkin niin hieno ja mukava paikka asua, että ei niinku koti-ikävä ainakaan ihan heti iske. Moni suomalainen raahaa ulkomaille ruisleipää ja salmiakkia koti-ikävän varalle. Miten sinä lievität Suomi-ikävää? No mä oon aika paljon yhteyksissä kavereitten kanssa Suomeen päin koko ajan, niin se on tietysti semmoinen, että saa vähän jotain koti-ikävää sillä sitten pois. Ja sitten kun Suomessa käy, niin nimenomaan justiin sitä suomalaisia juttuja tuo mukana, ruisleipää sun muuta. Ja aika paljon tulee seurattua niin kuin koko ajan, mitä Suomessa tapahtuu ja näin poispäin. Millaisia vinkkejä antaisit suomalaisille, jotka miettivät muuttoa Maltalle? No, kyllä mä sanoisin niin kuin ensin, että kannattaa lähteä ihan sen takia, että kyllä tää niin kuin avartaa aika paljon silleen omaa näkemystä maailmasta ja siitä, että minkälaista just on tehdä töitä ulkomailla. Mutta semmoisen vinkin, minkä sanoisin, niin kannattaa olla kärsivällinen. Että alussa välttämättä asiat ei hoidu niin helposti, mutta loppujen lopuksi ne kuitenkin tulee kuntoon. Että kärsivällisyyttä ja no, sitä kärsivällisyyttä, niin kaikki järjestyy ihan hyvin. Eli maltalaiseen melameininkiin kannattaa varautua. Mela, asiat eivät järjesty kenties tänään, mutta ehkä ensi viikolla. Kyllä, sitä tulee kohtaamaan aivan varmasti jossain vaiheessa.